Morjesta kaikille. Tässä on minun vanha Velbon 3-jalka ja tässä on minun uusi Smallrig 4288 CT200 3-jalka. Jouduin vihdoin ja viimein luopumaan tästä vanhasta 3-jalasta ja uhrautumaan ostaa uuden 3-jalan, joka on muuten älyttömän hieno. Niin siitä syystä, kun viimeksi olin kuvaamassa lintuja, niin mä koitin tällä kohdistaa joko niinku paikallaan olevaan kohteeseen tai sitten niinku liikkuvaan kohteeseen, tai koitin vaihtaa näiden kahden välillä. Ja siinä kun koitat samalla niinku tehdä tarinaa niinku puhumalla ja saat kaiken valmiiksi ja meet kotiin, vain huomataksesi, että kuvamateriaali on aivan pilalla. Ja laitaas toi toho. Vain huomataksesi sen, että kuvamateriaali on ihan pilalla. Puhe on kyllä onnistunut ihan niin hyvin kuin nyt pystyy minulta onnistumaan, niin se on kyllä onnistunut, mutta sitten tämä kuvalaatu on ollut sellaista, että kun me on tällä koittanut zoomailla, niin tää on niin jäykkä käyttää tää 3-jalka, että se kuva on sellaista, että se niinku tärisee ja vapisee. Ja sit kun mä oon koittanut niin tähystää niinku, että mä lukihentään johonkin lintuun sillä kiinni, että ja lasken irti, että se saa kuvata siinä ihan rauhassa. Niin kuvassa näkee niinku selvästi, että se ensin on siinä keskellä sitä lintua se kuva, sitten se lähtee pikkuhiljaa valumaan alaspäin. Ja monta minuuttia selailin kuvia kotona ja videoita ja huomasin, että ei näistä oikeastaan kuin ihan muutama sekunti vaan semmoisen sieltä täältä, että mitä voi niinku käyttää niinku jossain videon teossa. Ja silloin mulla tuli semmoinen fiilis, että kun mä pääsen kotiin, niin mä ensimmäisenä Googleen ja rupean googlettelemaan uutta tripodia itselle. Ja mä mietin vähän, että minkälainen olisi hyvä. Ja tietysti ensimmäisenä tulee mieleen se gimbal-mallinen kiikku, mikä on niin tarkoitettu tämmöiseen elävän kohteen kuvaamiseen tai liikkuvan kohteen kuvaamiseen. Ja sitten mä katselin niitä hintoja, niin ne on aika hintavia. Pelkästään jo ne päät, mitkä tulee tähän, eli se keinu ja gimbali. Ymmärtäähän sen, kun siinä on tekniikkaa ja muuta. Mutta sitten mä mietin myös toista ajatusta sillä lailla, että mä tarvin vähän semmoisen niin monipuolisemman 3-jalan, millä voi tehdä sitten vähän muutakin liikkuvaa kuvaa kuvata. Liikkuvaa kuvaa kuvata. Kyllä, näin se menee. Niin sitten mä löysin tämän Smallrigin ja mä rupesin katselemaan vähän tätä ominaisuuksiltaan, niin tää oli itse asiassa hinta-laatusuhteeltaan aika hyvä. Ja mä luulen, että tää tekee tai mahdollistaa ton liikkuvan kohteen kuvaamisen, mutta tällä pystyy tekemään aika paljon kaikkea muutakin. Ja nyt seuraavaksi mä tuun sitten esittelemään, että minkälainen tää on ja mitä kaikkea tällä voi tehdä. Tää on nimittäin aika näppärä vehe. Lähdetään ihan perusasioista liikenteeseen, niin tämähän tulee tämmöisessä erittäin tyylikkäässä kantolaukussa. Tähän kuuluu sisältönä, niin mikäs sinne tippuu? Niin tämmönen, mä ensin mietin mikä kauppakassi tää on, että aika pien on ja sit mä lueskelin niitä ohjeita, vaikka mitä yleensä ei lueskella heti ensimmäisenä, mutta piti lukea, niin tää on niinku painopussi, että toi laitetaan roikkumaan tohon. Tossa näkyy toi koukku. Niin se laitetaan siihen roikkumaan ja sinne laitetaan sisälle noita vaikka kiviä, ihan samaa tai mitä halutkaan laittaa. Ja se pitää sitten sen gimbaalin vakaampana anteeksi nyt mä sekoitan koko ajan se gimbaali. 3-jalan pitää vakaampana ja näin ollen sen kaatumismahdollisuus ja tapaturmien sattuminen on epätodennäköisempää. Sitten siinä tulee mukana tietenkin tämmönen hihna ja puhelinteline ja kuusiokoloavain, mikä on erittäin käytännöllinen. Siitä syystä, että saa ton kameran kiristettyä tosiaan niin tiukalle, että kun sen kameran kääntää poikittain, niin se ei lähde sitten valumaan tälleen alaspäin. Että se on niinku kätevä. Mä näytän kohta mitä mä tarkoitan. Ja sitten siihen tuli tämmönen sovitinholkki, minkä käytön myöskin mä näytän ihan kohta. Mutta sellaista löytyy mukana tulleesta paketista ja
Katsotaan itse tätä kolmijalkaa ihan ensimmäisenä. Niin se, minkä itse huomasin ekana, niin erittäin hyvä tämmönen pehmustettu kahva tässä. Siitä on mukava ottaa kiinni, varsinkin kylmällä kelillä. Ei palennu näpit ja siitä saa hyvän tukeva otte. Erittäin hieno ominaisuus. Ei ollut tuossa mun entisessä sellaista. Sitten toinen homma, niin täältä pohjasta saapi nämä muovitupit irti ja sieltä tulee nämä piikit sit esille, mikä auttaa liukkaalla alustalla kuvaamista myöskin. Ja tää Kimpaali kuulapää, niin tää kestää 10 kiloa pistää rasitusta. Elikkä tommosen mun teleobjektiivi ja kameran, niin se kyllä pitää aivan mainiosti pystyssä. Kunhan vaan muistaa, että kun tätä löysyttää, että ei laske tälleen, koska tämähän on todella löysä sitten. Tää menee ihan miten sattuu, kun jos ei pidä kiinni. Et sen pitää olla huolellinen tässä sen kanssa siinä suhteessa, että ei anna sen tolleen lähteä roikkumaan, muutenhan se kaatuu ja hajoaa kaikki. Niin. Sitten tää painaa 2,08 kiloa. Mun mielestä se on ihan kohtuullisen kevyt. Tää korkein maksimaalinen korkeus, mihin tämän saa nostettua, niin on 185 senttiä ja tää on valmistettu alumiinista. Ja olikohan tässä jotain muuta sellaista ulkosta, mitä mä lähtisin tästä mainittamaan? No ei oikeastaan muuta kuin, että ulkonäköhän tosiaan niin kuin on näyttänyt jo, niin tää on mun mielestäni erittäin hienon näköinen, tyylikäs, ihan ammattitripodilta vaikuttaa niin kuin sillä ulkoisesti ja muuta ja on jämäkkä. Niin. Sellainen on se. Sellaiset speksit ja rojut tuli mukana, että me voisin näyttää seuraavaksi, että mitä kaikkia eri modeja siinä on. Elikkä mä oon laittanut nyt tämän objektiivin kiinni tähän kuulapäähän ja tää on hyvin jämäkkä tässä näin, ei ole mitään ongelmaa. Ja sitten kun tosta vähän ruuvia löysätään, niin päästään hyvin nopeasti kuvaamaan mitä ikinä halutaankaan ja kaikki toimii smoothisti ja hyvin, ei mitään. Kun lopetan kuvaaminen, niin tosta vaan muutama pyöräytys ja ei muuta kuin se on siinä. On todella hyvä, ei lähde mihinkään tosta. Ja sitten toinen, mikä näissä on näissä kuulapäissä hyvä, niin on, otas käännän tätä kameraa vähän, niin, ja objektiivia tietenkin samalla, niin täällä sivussahan on tämmönen lovi. Elikkä mistäs kohtaa, kun me lähdetään löysäämään tätä, niin voidaan aika hyvin tiputtaa tää nopealla liikkeellä poikittain ja sitten saadaan tästä asennosta otettua hyvin kuvia. Ei tarvii mitään sen kummemmin ihmetellä. Kaikin puolin kätevä tää tämmönen kuulapääsysteemi niinku kaiken kaikkiaan. Joo, mä näytän sitten seuraavaksi seuraavan ominaisuuden, mikä on erittäin hyvä kanssa tossa, mitä mä tuun käyttämään kyllä jatkossa. Niin katsotaan toi seuraava homma. Niin kuin kuvasta näkyy, me on laskenut nämä jalat ihan tälleen poikittain tai pitkittäin, miten sitä sanotaankaan. Ja sama on käynyt tälle keskitangolle. Tää on siitä puolesta hyvä, että tämän keskitolpan saa tästä tälleen poikittain. Ja sitten semmoiselle ihmiselle, ketkä tykkää niinku ottaa tällaisia niinku lähikuvia esimerkiksi tämmöisestä kaatuneesta puusta niinku noin. Niin sekin onnistuu tällä samalla kolmijalalla. Ei tarvi erikseen kannalla mitään pienempiä mukana eikä mitään erikoishässäköitä. Niin tää sopii siihenkin erittäin hyvin. No niin. Ja sitten me ollaan nostettu jalat vähän ylemmäs tästä. Kamera on suunnattu suoraan tästä alas. Tää putki on täällä niin pitkällä kuin voi olla melkein. Nythän on hyvä laittaa se painopussi tohon noin, niin taas tukevampi, mutta nyt kun mä tässä on itse vieressä, niin mä otan kiittoni, jos toi kaatuu tosta, että ei pääse tapahtuu mitään vahinkoa. Niin nythän sä voit tästä ottaa vaikka sitten
oot käynyt kalalla just jossakin koskella ja sulla on tässä tämmönen metrinen lohi, niin ei muuta kuin noin, siitä lähtee kaverille Facebookiin kuvaa hienosta kalasta ja näin. Tässä sitten mitä tahansa tuoteesittelyitä haluat tehdä tai muuta, niin kaikki onnistuu. Sitten vielä yhden ominaisuuden haluan kertoa, mitä en edes tiennyt, että tässä on tässä kolmijalassa, kun mä tämän tilasin, mutta huomasin sen vasta vähän myöhemmin. Katsotaan vielä se kolmas. Joo, eli nyt kun me ollaan kasattu tää takaisin kuljetuskuntoon, niin mitä tehdään seuraavaksi? Niin otetaan tästä, missä on tää pehmuste, tästä jalasta kiinni ja pyöritetään se irti tästä. Ja sitten tää kuulapää pyöritetään irti täältä. Laitetaan toi. Otetaan vaan tää yksi jalka. Sitten otetaan tää holkki, tai jatkopala, sovitinpala, mikä onkaan, minkä aikaisemmin teille esittelin. Pyöritetään sekin tähän kuulapäähän. Sitten me pyöritellään se tähän jalkaan kiinni ja näin ollen. Meillä on tässä monopodi. Ei tarvi ottaa erikseen monopodia mukaan. Siitä vaan monopodia käyttämään. Tää on erittäin hyvä. Siis, tässä on niinku all in one. Kaikki löytyy tästä yhdestä ja samasta kolmijalasta. Ja tähän me voidaan sitten vaikka kiinnittää toi kimbaali. Ja nyt kun meillä on tää kimbaali tässä kiinni, niin me voidaan tehdä hienoja videoita sen avulla. Joo, sellainen kolmijalka tuli hommattua ja mä uskon, että mä tuun tän kanssa tekemään vielä ihan mukavia juttuja toivottavasti. Ja sillain, niin eipä minulla ole tässä mitään. Kyllä sulla tuli kaikki nyt kerrottuun tästä näin. Pistäkää kommenttiin, mitä mieltä olette itse tästä tai minkälainen kolmijalka teillä on. Että niin, mistä tykkäätte itse. Mut joo, siinäpä se. Ei muuta kuin katsellaan taas seuraavilla videoilla. Se on moro!